Mun lempivärit on turkoosi ja musta. Mun lempi ulkomaa on Romania. Ja mä oon kertonut se ennenkin. Ja sitten itse asiassa mun lempi toi lempi eläin on koira. No, kissakin on tosi ihana. Ja hevonen, mutta jos se on pakko valita vaan yksi, niin se on koira. Ja onko mua koskaan kiusattu? On, 8-luokalla. Ja se ei ollut kivaa, mutta se ei haittaa, koska mä en päässyt sen jutun yli jo. Mä en työelämässä avituksella. Ja siitä on tosi kauan, kun mua kiusattiin. Mua kiusattiin epilepsian ja joo, Aspergerin takia. Mutta mä oon nyt työelämässä ja se on jo mennyt ohi. Joten kaikki on hyvin. Ja vaikka mua kiusattaisikin, niin se ei haittaa mua. Kato, kun mulla on vaan semmonen fiilis, mua ei haittaa se.